maanosa suurteholaskennan kärkeen. Tieto- ja viestintätekniikan standardoinnissa komissio esittää keskittymistä 5 alueeseen. 5G-viestintäteknologia, pilvipalvelut, esineinen internet, datateknologia ja kyberturvallisuus. Tavoitteena on varmistaa, että standardit laaditaan tavalla, joka reagoi paremmin poliittisiin tarpeisiin ja joka on joustava, avoin, tiiviimmin linkitetty tutkimukseen ja innovointiin ja yhtenäisempi. Eli tavoitellaan standardeille suurempaa taloudellista vaikutusta siirryttäessä eurooppalaiseen digitaalitalouteen. Näiden 2 tiedonannon yhdistäväksi tekijäksi olen lausuntoluonnoksessa todennut huolen riittämättömästä yhteentoimivuudesta. Meillä on Euroopassa vielä liian paljon niin teknisiä, juridisia kuin asenteellisiakin esteitä sille, että olemassa oleva tieto ei ole yli sektoria organisaatiorajojen kaikkien sitä tarvitsevien käytettävissä. Komission esittämä eurooppalainen avoimen tieteen pilvipalvelu sopii hyvin tiedon yhteiskäytön lisäämisen keihään kärjeksi. Alueiden komitealle on tärkeää, että alueillamme sijaitsevat yliopistot ja muut tiedeyhteisöt pääsevät tekemään tutkimustaan nykyistä laajemmilla ja ajantasaisemmilla tiedoilla. Alueiden komitean näkökulmasta esitetyn pilvipalvelun eräänä hyötynä on myös se, että tutkijoiden, yritysten ja julkisen hallinnan dataa yhdistävällä eurooppalaisella avoimen tieteen pilvipalvelulla voidaan massadatan käsittelyn menetelmillä helpottaa esimerkiksi kaupunkipolitiikkaan liittyvien usein moniulotteisten ja monimutkaisten ilmiöiden käsittelyä. Kaikki komission esittävät hyvät asiat eivät toimi, ellei kaikkialla unionissa ole käytettävissä riittävän tasoisia tietoliikenneyhteyksiä. Ellei asiaa saada kuntoon, tulevat esimerkiksi esineiden internetistä ja uusista terveyspalveluista saatavat hyödyt jakautumaan Euroopassa hyvin epätasaisesti. Standardoinnin osalta on pitkään käyty keskustelua siitä, ovatko viralliset standardit este uusille innovaatioille tai jäävätkö standardit markkinoiden laajasti hyväksymien käytäntöjen jalkoihin. Tiedonannon ja käymieni keskustelujen perusteella komissio tuntuu hyvin pystyvän tasapainoilemaan tässä vaikeassa maailmassa. Siitä osoituksena myös valitut standardoinnin prioriteetit, 5G, pilvipalvelut, esineiden internet, data ja kyberturvallisuus. Lausuntoluonnoksessani todetaan, että komission esimerkkeinä tärkeistä kohteista esille ottamat sähköinen terveydenhuolto, älykäs liikenne, älykäs energia sekä ympäristöä vähemmän kuormittava valmistusteknologia ovat erityisen keskeisiä paikallisia alueviranomaisten toiminnassa. Tavoitteissa onnistuminen edellyttää alue- ja paikallishallinnon aktiivista osallistumista ja komissiolta tätä osallistumista tukevia toimia. Lopuksi nostan esille standardoinnin prioriteeteista 1, esineiden internetin. En tiedä, minä vuonna jääkaappini alkaa itsenäisesti tilata puuttuvia tavaroita, tai koska saan autoni oven eteen ilman kuljettajaa sormia napsauttamalla. Mutta siitä olen varma, että erilaisilla tietoverkkoihin liitetyillä antureilla, laitteilla ja roboteilla tulee olemaan jatkuvasti ja jossain vaiheessa nopeastikin kasvava vaikutus siihen, miten Euroopan julkisessa hallinnossa palveluja tuotamme. Näistä mahdollisuuksista ja olemassa olevista hyvistä käytännöistä Euroopan alue- ja paikallishallinto tarvitsee valtavasti uutta tietoa ja osaamista. Esineiden internet merkitsee myös sitä, että verkossa tulee olemaan nykyistä huomattavasti suurempi määrä laitteita.
Nykyään vielä monessa maassa vallitseva osoitejärjestelmä IP-versio 4 ei tule tulevaisuudessa riittämään. Komissiolta toivoisinkin toimenpiteitä, joilla esineiden internetin tarpeisiin pitkään riittävä IP-versio 6 osoiteprotokolla saataisiin kaikissa jäsenmaissa laajamittaiseen käyttöön. Lopuksi kiitän asiantuntijaani Mr. Lunnasta Suomen Kuntoliitosta sekä sihteeristöä.